Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Nitron uudenkarheaan virtuaalistudioon, jossa tänään julkistetaan kirjani markkinoinnin... Tähän lähti hienosti. Markkinoinnin uudet 4 P:tä. Tämä on hyvin tärkeä tilaisuus mulle. Paitsi on ihana esitellä tämä Nitron hieno studio, mutta erityisesti sen takia, että viimeinkin tämä projekti, tämä kirja, tämä minulle hyvin tärkeä aihe tulee tässä julkaistuksi ja voin puhua siitä, josta onkin tullut mun lempiaiheeni. Tämä viime vuosi, jolloin tämä kirja syntyi, anno korona, oli mulle hyvin erityinen, koska se oli kilpailukiellon vuosi. Ja kun tämmöinen kilpailukielto alkaa ja tulee tällainen aikuisen pojan välivuosi, niin sitä miettii, että mitä kaikkea jännää voisi tehdä, kun ei joudu sitten aamulla menemään töihin. Ja tietenkin tämä kirjaprojekti oli sitten jo siinä alkanut ja sitten iski päälle tämä kulkutauti, joka tarkoitti sitten sitä, että en mä käynytkään Espanjassa pelaa golfia tai mä en lentänyt New Yorkiin tekemään juttua presidentinvaaleista ja haastattelemaan luovia johtajia, vaan mä tuoksuin käsidesiltä kotona ja pidin läppäriä sylissä ja olin täällä uusien 4 P:n pauloissa, mikä oli sillä tavalla varmaan hyvä tällaiselle innokkaalle kaverille, että se kirja tuli tosiaan tehtyä. Ja nyt se on jo siirtynyt kauppojen hyllylle ja verkkokauppojen hyllylle ja kohta itse lukemanani äänikirjana myös, tai itse asiassa taitaa olla sekin jo saatavilla. Mutta hieman tästä taustasta vielä, niin tämä 4 P:n ajatus muhi mulle pitkään. Reilu 2 vuotta mä olin tätä asiaa presentoinut erinäisissä yhteyksissä, puhunut näistä 4 uudesta P:stä ja joka kerta mä annoin lupauksen jokaisessa presentaatiossa, että kirja tulee, koska mä kaipasin sen ruoska itselleni, että nyt se lupaus oli sitten pakko lunastaa. Ja viime vuonna sitten matkalla Turkuun pitämään jälleen yhtä 4 P-puhetta, niin sain Alma Talentilta soiton, että kustannussopimus tulee ja me haluamme tämän kirjan tehdä. No ensin mä tietenkin tuuletin, että tämä on mahtavaa, että nyt tämä niinku tapahtuu ja nyt se lupaus pidetään ja mä pääsen niinku tekemään sitä ja sitten äkkiä se tuuletus muuttui niinku hirvitykseksi. Mutta nyt se tosiaan se pitää tehdä. Et nyt mun pitää aidosti niinku kirjoittaa se kirja. No sitten tosiaan se pandemia pärähti päälle ja läppäri aukesi sylissä ja aivot alkoi suoltaa tekstiä ja nyt ollaan tässä. Ja mahtavaa, että te olette siinä ja katsotte ja kuuntelette tämän kirjan julkistusta. Mutta selvä on se, että näitä asioita ei koskaan tehdä yksin. Matka tänne on ollut pitkä ja se on vaatinut paljon tukea. Ja yksi tärkeitä henkilöitä tässä kaikessa on tietenkin ollut, kuten kaikki saattavat arvata, kustannustoimittaja. Ilman tätä sankaritarta ei tästä olisi tullut mitään, tai ainakaan sellaista, että sen olisi kehdannut paperille painaa. Nyt se on painettu ja se on teidän käsissänne, mikäli näin haluatte. Mutta mä haluan suuren kiitoksen esittää Alma Talentin kustannustoimittajalleni Hanna Virusmäelle, jonka itse asiassa tässä kohdassa kutsun mukaan tähän tilaisuuteen, jotta voidaan vähän rupatella, että mitäs kaikkea tässä matkan varrella meillä oli. Otetaanpa yhteys Hanna Virusmäkeen. Ja mulle oli vielä siinä kohdassa, kun tämä hirvitys tuli päälle, niin tuli uusi hirvitys siitä, kun mä kuulin, että Hanna on mun kustannustoimittaja, kun kaikki sanoi, että Hanna on tosi tiukka ja tosi tarkka, mutta tosi mukava. Ja kyllä mua vähän jännitti, että mitäs tämmöinen tiukka ja tarkka kustannustoimittaja sitten on mieltä tällaisesta, vähemmän tiukasta ja tarkasta markkinointiduunarista. Tämän puhepostin käyttäjä on 04. No näinhän se piti ensimmäinen tekninen juttu tullakin tähän näin, että Hanna ei vastannut meille. Yritetäänpä uudestaan. Ja sillä aikaa mä kerron ihan muita asioita tässä, että tästä niin kuin syntyi. Hanna. No nyt, Hanna, oletko se sinä? Moi. Minä se olen? Pahoittelen, säädin tuossa jotain. Ei se mitään, siis meidän piti ehdottomasti saada tähän alkupuolelle yksi tämmöinen tekninen glitch, niin katsottiin miten äijän käy ja ihanaa, että sä oot siinä, ihanaa, että sä oot siellä. Mikä sulla on meininki? No kiitos. Hyvä. Tässä vielä vähän solmen langanpäitä ja sitten lähden juhannuksen viettoon. Kuulostaa aika hyvältä. Olet kyllä sen juhannuksen vieton ja
toivottavasti sen jälkeen koittavan kohta kesälomasi ansainnut. Mutta puhutaan hei nyt vähän niin kuin tästä mun lempiaiheesta, jos sopii. Ilman muuta. Ja mä oon sua täällä jo julkisesti kiittänyt kaikkien kuuleen ja nähden. Ja nyt mä haluan kysellä sulta muutamia kysymyksiä ja sä oot vapaa kysymään myös kysymyksiä minulta. Mutta kerro hei ensin, kun muakin vähän jännitti se, että kun sä oot tommonen niin kuin huikea ammattilainen alueellasi ja sit mä oon tämmönen vähän niin kuin epäkirjailija. Kuinka monessa markkinointikirja tää on ollut sulle? No 4P oli vähän laskutavasta riippuen siis, että mikä kaikki lasketaan markkinoinniksi. Että onko se esimerkiksi joku tarinankerronta, niin onko se markkinointia vai ei. Ja entäs markkinointioikeus? Siihen mä en uskalla ottaa kantaa, ja mitä tapahtuu. No sanotaan, että niitä on ollut kaiken kaikkiaan 14-17. Mahtavaa. Ja täytyy sanoa, että niissä on yksi mukana on ollut tämä Kotlerin toi markkinointi 3.0 niiltä ajoilta, kun me tehtiin vielä käännöskirjoja. Että sä oot päässyt ihan niin kuin maestron juttuja niin kuin tekemään. No olen. Täydellistä. Joo. No hei, mitä sä ajattelit, kun sä kuulit tästä aiheesta ja että sä joudut nyt tämmöisen kaverin kanssa touhuamaan kirjaa? No ihan siis suoraan sanottuna, mä olin kyllä tosi innoissani, että pääsen tekemään kirjaa sun kaltaisen legendan kanssa, koska sitähän sä eittämättä Suomessa olet. Ja ilmiselvästi myös ulkomailla, mitä niitä juttuja siitä kirjasta luin. Ja olin siis mä ihan varma, että nyt me päästään kuin hyvä äärelle, ja niinhän siinä sitten kävikin. Mutta sanoppa sä nyt sitten, että oliko tämä sulle ensimmäinen markkinoinnin kirja? Tämä todellakin oli ensimmäinen markkinoinnin kirja. Että 2 lastenkirjaa ollaan äidin kanssa kirjoitettu VSOYlle ja tämä oli ensimmäinen markkinointikirja. Mä oon haaveillut markkinointikirjan kirjoittamisesta, mutta mä en oikein niin kuin ehkä uskaltanut ja sitten oikein löytänyt aikaa ja ehkä se uskallus oli sitä, että sitten oli helppo sanoa, että en mä ehdi. Tämä todellakin oli, mutta kyllä tämä jänskätti enemmän kuin ne lastenkirjat. Niin kai se on varmaan sitten, kun se on kuitenkin koko niin kuin oma ammattihistoria siinä tavallaan taustalla. Aivan, ja on se kirjoittaa niin kuin 4 P:stä, joka on niin kuin maailman suurin tunnetuin markkinointiteoria, kuin kirjoittaa Bossekoiran seikkailuista Kesäsaarella. Niin se on niin kuin vähän sillä tavalla eri asetelma. No mutta hei, hyvin sä vedit. No hei, kiitos. Mitkä oli sun ensimmäiset fiilikset, kun sä näit mun tekstin? Ja kiitos kauniista sanoista, mutta oliko siellä, niin kuin, mikä fiilis oli ja oliko siellä sellaisia, että nyt se on ihan jossain ihmekoukeroissa tämä kaveri? No siellä oli siis täytyy semmoista tajunnan virtaa siinä alkuvaiheessa jonkin verran. Mutta aika nopeasti sieltä hahmottui sellaiset niin kuin tarinan iskenneen jaksot, jotka on niin kuin, ne oli siis todella herkullisia jo silloin ja ne aivan kehittyy siinä matkan varrella. Et sulla on semmoinen tyyli, että sä oot jotenkin lukija imettyä mukaan niihin juttuihin, vaikka sinne bussin penkille sun viereen tai mihin ikinä. Et se jotenkin, saat lukijan mukaan. Se on ihan ainutlaatuista kyllä. Se on hauskaa. Mä oon saanut sellaisen kommentin tässä, kun sanot noin, sellainen kommentti tuli Nesteen markkinointijohtaja Mika Hyötyläiseltä, kun hän oli tämän kirjan lukenut yhdeltä istumalta, että kun tuntee minut, niin siitä kirjasta tunnistaa, että se on minä, se kirja. Ja hän laittoi sitten LinkedInin tämmöisen endorsauksen, että jos haluaa ostaa ekan, niin sen saa nyt kirjakaupan hyllyltä, mikä oli mun mielestä jotenkin todella ihanaa, koska mä oon halunnut kirjoittaa sen kirjan enemmän rennoin ranteen kuin tällaiseksi niin kuin perusbisnekskirjaksi, mutta samaan aikaan mä oon halunnut niin kuin säilyttää sen, että se on nimenomaan niin kuin minä juttelen ihmiselle, joka sitä lukee. Ja sitten mä päädyin kysymään tästä, että pitäisikö mun antaa ammattilaisen lukea se kirja äänikirjaksi vai tehdä se itse. No suurin osa oli sitä mieltä, yli 90%, että mun pitää lukea se itse. Ja sitten mä tein niin. Ja se oli kamalin kokemus, mitä mulla on ollut näissä ikinä. Jos mä joskus vielä kirjoitan joku kirja, niin mä en koskaan enää ikimaailmassa lue sitä itse ääneen. Hei, sun olisi pitänyt varoittaa mua. Mutta hei, siis mäkin olen saanut sun kirjasta ja äänikirjasta erityisesti ihan mieletöntä palautetta. Se on, että sitä ihaillaan ja kadehditaan
sanotaanko näin. No ihana juttu, en silti tee koskaan uudestaan enää. No, katsotaan. Niin, no joo, nämä on näitä lupauksia. No mitä sä sitten itse ajattelit, kun sä etit sen käsiksen? Että varmaan sekin on aika jännä hetki kirjoittajalle. No se oli ihan karmea hetki. Siis mä, koska mähän tein sitä oikeasti silleen, että mä en lukenut mitä mä jätin. Mä vaan tykitin. Ja se oli tässä mulla muutenkin se tyyli, että niin kun mä sain ajatuksen, niin ainoa mitä mä sillä hetkellä, kun mä lähdin niin kuin liikkeelle jonnekin, jossa mä saatan saada ajatuksen, niin mä varmistin, että mulla on läppäri mukana ja siellä on akkuu. Koska mä oon pysähtynyt niin kummallisiin paikkoihin kirjaa kirjoittamaan, ettei moni arvaakaan. Ja mä siis vaan tykitin. Ja mua vähän nolostutti, kun mä lähetin sulle sen niin, että mä en ollut itse esimerkiksi lukenut, mitä mä lähetin. Mutta mua jännitti niin kuin kauheasti se, että tuleeko sieltä sellainen, että se on niin täynnä punakynää, että mä en enää näe sieltä niinku niitä mustia kirjaimia. Mutta ei se sitten ollutkaan niin paha. Ja sitten sulla kesti vielä vähän silloin, kun sulla oli kiire silloin tammikuussa. Ja sitten mä oon silleen ihan, että siellä nyt pidetään palavereita, että miten tästä hankkeesta voidaan luopua vielä. Se oli se, mitä mä niinku pelkäsin. Mutta hei, täytyy siis sanoa, että kiitos, mennään siihen prosessiin kohta, mutta on pakko sanoa, että se mikä mun mielestä niin kun sinussa ja muissakin, jotka työskentelee mainosalalla, etenkin copywriterit, niin se on jotenkin ihan uskomaton se kyky ottaa palaute ja siirtää se suoraan sinne niin kuin jatkotuotettuun tekstiin. Se on ainutlaatuista, se on mieletöntä. Me ollaan totuttu työskentelemään asiakkaiden kanssa, joille on meille usein palautetta, joka on täytynyt sitten siirtää eteenpäin. Eli tämä on niin kuin tuttua. Ja toki siis, kun tämäkin on tällainen niin kuin sanottu duunarin kirja ja copywriterin luovan johtajan kirja, niin siinä mä jouduin vähän kamppailemaan itseni kanssa, että jokainen lause ei yritä olla näppärä slogan. Mutta siinä sä vähän mua aina väliin Tajuan, mitä sä tarkoitat. Niin, ohuesta yläpilvestä alemmas. No mä mainitsin jo itseni epäkirjailijaksi, koska faktahan on niin, että mun ensisijainen ammatti on jotakin muuta, vaikka tämä nyt 3. kirja onkin. Äitini on ihan oikea kirjailija ja isänikin on kirjoittanut upean kirjan. Mutta miten sun mielestä tämä prosessi meni, kun sulla on ollut niitä oikeitakin kirjailijoita aika paljon ja jopa Kotler, hei? Niin, joo, hänen kanssaan ei tarvitse suoraan oltu yhteyksissä. Mutta siis joo, niin kuin sä tuossa sanoitkin, niin siinä oli, sanotaanko, että puolin ja toisin välillä vähän sellaisia hiljaisempia jaksoja. Ja toki osa johtuu kiireestä, mutta toisaalta mä oon sitä mieltä, että jos on aikaa, niin jokainen projekti ansaitsee semmoisen tyhjön tai luovan tyhjön, sen käymishetken, jolla tavallaan se jalostuu se idea ja ajatukset siitä, että mitä ollaan tekemässä ja mihin suuntaan viemässä. Mutta tämähän meni oikeasti tosi sujuvasti. Mutta jokaisessa kirjassa tuppaa tulemaan siellä lopussa kiire, että se aika jotenkin tiivistyy aina sinne painopäivää kohden, vaikka sitä kuinka niin kuin ennakoisi ja suunnittelisi, niin se silti jotenkin tuntuu siltä, että ne vaan päivät hupenee ja hupsrallaan, nyt sitä ollaankin jo painoon menossa. Niin kyllä meilläkin vähän tuli siinä, että no niin, nyt se onkin se painopäivä täällä. No niin se vaan tuppaa käymään. Ja mäkin olen kuitenkin aika monta vuotta näitä tehnyt jo, niin siinä vaan käy, vaikka kuinka yrittäisi. Mutta mitä sitten? Oliko se ok? Se oli mun mielestä siis, mä olin vähän jopa hämmästynyt siitä, että mä en kokenut tätä niin kuin poikkeuksellisen työlääksi. Mulla oli sellainen tunne, että se teksti soljui. Tai siis soljui siinä mielessä, että sitä tuli minusta ulos. Mä sain niin kuin periaatteessa kirjoitettua lähes kaiken, minkä mä halusin, tavalla, jonka mä halusin, ja sä sitten siinä matkalla vähän kuratoit sitä. Mutta se, mikä ehkä eniten siinä mua jopa vähän hämmästytti, että siinä kohdassa, kun me päästiin se ensimmäinen kierros ohi, niin ei se tuntunut niin kuin hirveän vaikealta. Mä odotin, että se on hankalampaa. Eli siinä mielessä se meni aika hyvin. Toisekseen sitten vielä tämä aikataulullinen ajoitus oli siinä mielessä mainio, että kun mä aloitin 12.4. Nitrossa vastaavana luovana johtajana, niin se oli maanantai, niin sitä edeltävänä perjantaina kirja meni painoon. Et me saatiin aika hyvin tämä niin kuin natsaamaan ja sitten mä olinkin taas teidän armoilla. Armoilla. Mutta mä voin siis ihan vilpittömästi myös sanoa, että mä oon nauttinut tästä projektissa. Ja se on
ihan parasta aina, kun jotenkin pääsee, mitäs nyt sanoisin, että alkaa elää sen tekstin kanssa. Ja tässä kävin just niin, ja sitten varmaan sunkin mielestä, tai se sun helppouden tunne ehkä tulee siitä, että ei ollut sellaista niin kuin jumijaksoa, johon, että kauhean blokki, että nyt ei saa sitä asiaa ylös millään tavalla. Et syvihän tämä meni. No niin se meni. Kiitos. Ja se, minkä mä voisin vielä sanoa tähän loppuun, että mua yllätti se, miten niin kun se rakenne ikään kuin pysyi hanskassa, vaikka mun tekniikka oli se tykittäminen. Ja mä luulen, että se meidän alkutyö siinä, että minkälainen rakenne ja ne sun ensimmäiset ohjeet siitä, että niin kun, jotka johtivat siihen tiettyyn rakenteeseen, niin se oli ehkä se, mikä sai sen että mulla tuli ikään kuin viitekehys. Ja niin kuin mun lempiasia onkin vaikkapa niin kuin bränditöitä tehdessä, silloin kun lähdetään aidosti isosti erottumaan, tehdä jotain rohkeata, luovaa, merkittävää, niin se perusta pitää olla tosi hyvä. Se viitekehys pitää olla mietitty, konseptuaalinen ajatus, vahva perusta ja sitten go nuts sen sisällä. Jep. Niin se on se, mikä... Niinhän sä kirjoitat, joo. Niin, ja se on se, missä se taika tulee. Hanna Virusmäki, olet mahtava ihminen. Kiitos, että veit minut maaliin tämän asian kanssa. Kiitos, että tulit puhelimen välityksellä tähän julkaisutilaisuuteen. Ja uskaltaisitko vielä tehdä uudestaan mun kanssa jonkun tämmöisen jutun? Taatusti. Aivan mahtavaa. Kaikki kuuli Kiitos nyt tämän lupauksen. Suville terveisiä. Juuri niin. Hei, kiitos paljon. Hyvää juhannusta ja me jatketaan täällä. Sitä samaa. Kiitos. Moi moi. Moi. No niin, siinä oli ihminen, Hanna, joka auttoi minut maaliin. Seuraavaksi mä haluan kertoa teille hieman historiastani, joka siinä kirjassakin on, joka osaltaan niin kuin johti siihen, että minkä takia ylipäätään tässä ollaan tämän aiheen äärellä. Mä rakastuin mainontaan ollessani 6-vuotias. Ja siinä niin kuin ekaluokan haminoilla, niin meillä oli kotona talosääntö aika pitkään. Kun mä leikin ylhäällä huoneessani, niin vanhempien piti huutaa aina jatkuu, kun tuli mainoskatko. Mä juoksin alas, katsoin mainokset ja sen jälkeen juoksin takaisin ylös. Mä rakastuin siihen kaupalliseen tarinankerrontaan, kun mä olin hyvin pieni ja nuori. Ja mä olin tosi kiukkunen, jos ei henkilökunta muistanut huutaa jatkuu, ja mä en kuullut sitä tai mä missasin katkon, koska sieltä saattoi tulla joku uusi juttu, joka mä palavasti olisin halunnut nähdä. Ja se oli hyvin niin kuin outoa ja tavallaan niin kuin ihanaa. Sitten se vaihteli vähän ne fiiliksen tunteet, kun mentiin eteenpäin, mutta se säilyi se rakkaus siihen. Mä aina käänsin päät, kun jotakin kiinnostavaa markkinointiviestintää, mainontaa tuli mun lähelle. Ja se oli ihan selvä sitten, että mä yritin päästä lukemaan markkinointia kauppakorkeakouluun ja monen yllätykseksi omaksenikin pääsin sinne ja mä olin pirun laiska opiskelija, paitsi kun markkinointi oli lukujärjestyksessä. Silloin mä olin ensimmäisenä paikalla ja viimeisenä pois ja jäin vielä opettajien kanssa juttelemaan ja paras arvosana, minkä mä ikinä sain kauppakorkeakoulusta, mä sain kerran täydet tentistä ja se oli mainoskieli yllättäen. Tämä oli mulle niin kuin hyvin oleellista ymmärtää se akateeminen viitekehys markkinoinnista. Mä tajusin, että ei musta ikinä tule akateemista osaajaa. Ei mulla ollut niitä perslihaksia ja sitä niin kuin päätä eikä sitä paloa siihen, vaan mulla oli se suuri palo päästä tekemään oikeasti niitä hommia, päästä tekemään sitä markkinointikulttuurista taidetta, sitä niin kuin auttaa brändejä tekemään niitä niin kuin tarinoita ja tekemään niitä hienosti ja erottuvalla tavalla. Mutta se, mikä siinä kauppakorkeakoulussa oli hyvin oleellista, oli se, että siellä mä törmäsin Jerry McCarthyn luomaan malliin 4P:tä, markkinointimiksi, jonka Philip Kotler upeasti popularisoi minulle Marketing Management-kirjassaan. Ja se oli tällainen niin kuin supernovan välähdys. Mä tajusin sen koko kontekstin. Mä tajusin, mistä tässä on kysymys. Mainonta on pieni osa markkinointiviestintää, joka on pieni osa markkinointia. Tuotepäätökset, tuotteen tai palvelun kehittäminen, jakelutie, jakeluun kaikki liittyvät päätökset, hinnoittelu ja sitten se viestinnällinen promootio-osuus. Price, product, place, promotion. Se alkuperäinen 4P-malli. Se on se markkinoinnin laajempi konteksti. Ja vain pieni osa siitä on sitten se mainonta. Ja tämän kun mä ymmärsin, niin siitä aukesi ihan toisenlainen maailma.
Ja mulla on siis edelleen suuri kunnioitus akateemista maailmaa kohtaan. Sitä, miten siellä rakennetaan juuri näitä viitekehyksiä, teorioita, perustoja meidän tueksi, meidän avuksi. Ja mä koinkin, että se antoi mulle paljon sellaista polttoainetta, jota mä pystyin sitten käyttämään ammatissani asiakkaiden hyväksi. Ja mulla on täällä seuraava vieras, joka on itse asiassa täällä paikan päällä. Ja hän on tehnyt aivan uskomattoman työn, joka minulta ei olisi ikinä luonnistunut. Ja hän on tehnyt väitöskirjansa 4 P:stä ja käynyt muun muassa Penkomassa kirjastossa tai kirjastoissa kaikki erilaiset mallit, jotka ovat syntyneet tämän niin kuin 4 P:n innottamana. Ja monihan on halunnut sen tappaakin, mutta siitä seuraava vieras kertoo lisää. Ja tosiaankin paikalla täällä henkilö, joka on ihan oikean väitöskirjan tehnyt, suuren merkittävän tutkimustyön, kauppatieteiden tohtori Ville Lahtinen, tervetuloa. No niin Ville, hienoa, että pääsit paikalle ja sun ajatteluasi on myös mun kirjassa, mutta nyt me haluttaisiin kuulla susta ja sulta. Vie meidät vähän syvemmälle tähän niin kuin 4 P:hen, koska sinä jos joku siitä tiedät aika paljon. Kyllä, eli siis 4 P:hän on niin kuin McCarthylta tullut silloin tosi kauan sitten, yli 60 vuotta sitten. Ja silloin kun mä lähdin niin kuin katsomaan, niin mä huomasin, että okei, näitä malleja on niin kuin muutama muukin, että siellä on ollut 7 P:tä ja 9 P:tä ja kaikki on halunnut niin kuin torpata aina edelliseen, että se oli niin kuin semmoinen kantava aihe. Ja sitten mä rupesin penkomaan lisää, niin okei, P ei ole ainoa kirjain, vaan siellä sitten löytyy C:tä, sitten sieltä löytyy V:tä, W-tä, A:ta, S:ää ja mun lempparihan on tämä R, joita sitten oli laitettu 30, tosi helppo muistaa. 30 R. 30 R, että siitä nyt sitten vaan niinku keksin. Mahtaako keksiä itsekään muistaa kaikki? Sitä voi kysyä kummensaneet itseltä, että muistaako sitä, mutta niitä lähdin tosiaan penkomaan ja siis onhan niitä niin kuin kirjastossa löytyy artikkeleita ja näitä muita, mutta ne kaikkein vanhimmat, niin eihän ne mitään digitoituja ole. Sitten pitää mennä ihan niin kuin avata ne 60-70-luvun kirjat ja katsoa, että mitä ne ihmiset on oikeasti ajatellut niistä asioista, mitä ne on niin kuin funtsinut. Ja silloin sieltä sitten näkyy se, että markkinointi on muuttunut sieltä 50-luvulta. Et silloin kun se on ollut tämmöinen market orientation, että sulla on ollut vain 3 tarjoajaa kaupungissa, jotka myy kalaa, niin eihän niitä ole tarvinnut miettiä mitään muuta kuin se, että heillä on kalaa ja silloin hinta ja silloin paikka, missä myydään ja sitten he niin kuin viestii siitä. Mutta sitten sen jälkeen, kun markkinointi on muuttunut, on tullut paljon enemmän tarjontaa, koko maailma on muuttunut sillä, että me ollaan paljon yltäkylläisempiä, että me voidaan niin kuin tänään painaa Amazonista nappia ja se on ylihuomenna meidän ovella, niin vertaa sitä siihen vanhaan aikaan, niin meillä ei ollut niin paljon tavaraa ja silloin sen takia se on ollut niin kuin tosi erilaista. Sitten on niin kuin markkinointi on muuttunut ja sitten on tullut relationship marketingia ja sitten on tullut services marketingia, että on niin kuin menty sinne palveluun ja siellä on peoplekin on mainittu muutamaan kertaan, mutta ei ehkä siitä näkökulmasta, mistä sä puhut, mutta akateemisuudessa on ollut vähän se, että aina laitetaan niin kuin raksi ruutuun ja silloin siinä ei ollut tilaa tähän, mitä sä oot mun mielestä tässä kirjassa tuonut hyvin esiin, että mikä on se henkimaailma markkinoinnissa, että mitä se passion on, sitä ei voi numeroida, sitä ei voi niin kuin laittaa mihinkään laatikkoon, vaan sen pitää tuntua ja sen purposen pitää tuntua. Ja se oli mun mielestä niin kuin tässä, kun ensin oli tietenkin tutkinut paljon näitä ja katsonut, niin sitten kun luki kirjaa, niin ne oli niin kuin hieno juttu. Hienoa. No kerro vielä lisää näistä niin kuin malleista. Miten, kun ne on aika suurin osa niistä, sä oot puhunut siitä, että ne lähtee nimenomaan niin kuin lynkkaamaan sitä, että ikään kuin että piti tappaa vanha ja sitten siitä uudesta piti tehdä niin kuin oikea. Niin koetko sä, että tämä on jollakin tavalla niin kuin relevanttia? Mun mielestä edelleen, mä koen edelleen, ja Philip Kotler on sanonut vuonna 2013, että 4 P-malli on edelleen kuningas. Niin kerro vähän tästä. No siis tästä on ihan niin kuin ne, jotka haluaa, niin akateemisia artikkeleja on olemassa sitä, jossa niin kuin nimenomaan käydään sitä kritiikkiä läpi ja onko tämä relevanttia. Ja semmoinen, mitä mä käytin paljon mun väitöskirjat, niin nimenomaan kävi kaikki siihen niin kuin merkityt mallit läpi. Ja katso sitä siitä näkökulmasta, että jos sä oot oppilas, joka tulee kauppakorkeakouluun ja sun pitää päästä yhteiskuntaan rakentavana markkinoinnin osaajana, niin se 4P on edelleen yhtä relevantti. Että sä et saa siitä nyt hirveästi enempää irti, että jos sulla on toinen kaveri, joka on nimennyt Pricein nimellä Cost,
ja promotion nimellä communication, niin mikä niin kuin muuttuu? Kuulostaa vähän laiskalta. Se kuulostaa niin kuin tosi laiskalta. Ja sitten siihen, jos lisätään vielä niin kuin semmoinen asia päälle, että kun akatemian idea on se, että jos kritisoidaan vanhaa ja halutaan varsinkin torpata sen, niin sitten pitäisi tutkia, että me ollaan nyt katsottu tämä 4P, okei, ei toimi, niin sen takia meidän uusi malli nimeltä 30R tai 9P tai 7P tai 4C tai 4A, mutta sitä ei kukaan ole tehnyt koskaan, vaan kaikki on aina niin kuin, täällä on konsepti ja tällainen se on ja sitten kaikki sitä laittaa referenssiksi joka paikkaan. Ja onko tässä kyse sellaisesta niin kuin akateemisesta nopeasta huomioarvon hakuisuudesta ehkä? No sillä varmasti on päässyt akatemiassa hyvin niin kuin pitkälle ja onhan siellä niin kuin nimekkäitä kavereita mullakin väikkärässä, jotka on niin kuin satoja papereita kirjoittanut omista aiheista, mutta mitään ei ole koskaan testattu. Että se on niin kuin tosi mielenkiintoinen, että syntyykö siitä nyt sitten niin kuin mitään sinänsä uutta vai myötäilläänkö vaan sitä omaa aikaa ja haetaan niitä niin kuin hakemalla niitä virheitä siitä vanhasta 4P:stä. Koska mun mielestä vanhan 4P:n paras asia on nimenomaan se, että se antaa tilaa. Että eihän product ja siihen varsinkin liitettynä, että jos on product tai service, niin eihän se sano sitä, etteikö siihen people voisi kuulua. Kyllähän ihminen on erittäin olennainen osa palvelua. Että jos et sä mieti sitä niin kuin ihmisiä osana tätä, niin sitten on huonosti asiat. Että se antaa tosi paljon silleen niin kuin tilaa ja se on tosi relevantti siihen, että kun sä ensimmäiseksi rupeat opettelemaan markkinointiin, niin se on niin kuin loistava tähän näin. Mutta toki siis sitähän tapahtuu tänä päivänäkin vielä, että vaikkapa siinä product-osiossa, niin tehdään jotakin sellaista, mitä meiltä nyt syntyy, ja välttämättä asiakas ei ole ollut sen tekemisen keskiössä. Kyllä. Ja tämä on ehkä syy siihen, että minkä takia mä haluan alleviivata tällä nimenomaan alleviivatusti myös lisäosalla sitä, että nämä ulottuvuudet, nämä emotionaalisemmat ulottuvuudet on oleellisia. Kyllä. No, miten sä voisit kokea siis kauppatieteiden tohtorina, akatemian edustajana, niin se, että yhtäkkiä tämmöinen niin kuin markkinointiduunari nappaa tällaisen niin kuin akateemisen maailman omistaman asian ja lähtee touhottamaan ja täällä ollaan niin kuin virtuaalistudioissa puhumassa siitä ja kutsutaan tohtorit paikalle, niin onko mä sohasemassa jotakin, mitä mä kadun vielä? Tuleeko mulle semmoinen akateeminen niin kuin polttopullo ikkunasta sisään? Tuskin tulee. Ja se on mun mielestä itse asiassa niin kuin ihanan freesiä, että joku muu katsoo tätä siitä kulmasta, missä oikeasti tapahtuu, koska monet akateemikot, nehän ei ole koskaan omistanut omaa yritystä, ne ei ole koskaan välttämättä myynyt kellekään mitään, että he on istunut siellä omassa pienessä huoneessa ja näpytellyt asioita ja sitten siinä mennään helposti siihen, että katsotaan vaan mikä raksi menee ruutuun ja sitten ei niin kuin synny mitään tämmöistä niin kuin henkimaailma-ajatusta, että just niin kuin se, että tämä sun kirja, kun se katsoo siitä, että sulla voi olla 2 tuotetta, joilla on samat ominaisuudet, missä se ero syntyy, että toista tuotteesta maksetaan noin paljon enemmän ja ihmiset haluaa sitä niin paljon enemmän ja ne pitää sitä paljon enemmän ja ne kertoo siitä kavereille, niin se on se, mikä mun mielestä tässä lisäosassa tulee, koska se ei synny akatemiasta. Ne ei pysty selittämään henkimaailmaa, sitä ei pysty laittamaan numeroiksi eikä mihinkään taulukkoon. Niin se on mun mielestä, se ei ole yhtään haitannut, että sä oot tullut sinne sohimaan. Se oli enemmänkin niin kuin, mä olen kiitollinen siitä, että siitä... Raikas tuulahdus. Raikas tuulahdus. Uskallanko sanoa näin? Kyllä, raikas tuulahdus. Loistavaa. No miten sitten, jos ajatellaan tätä, että niin kun akateeminen maailma katsoo kuitenkin sitä meidän maailmaa niiden tiettyjen lasien läpi ja tekee näitä rasteja ruutuun, mutta on monessa mielessä myös hyvin oleellisia. Koet sä, että akateeminen maailma on nyt, niin kun, ollaanko me bisneksessä vaikkapa, niin kun, hyödyntääkö me sitä tarpeeksi? Hyödynnetäänkö me riittävästi? Onko meillä niin kun silta vai ollaanko me niin kun etäällä? Se riippuu välillä, mutta niin välillähän tietenkin on ihan hyvä palata sinne, niin kun, että mistä lähdetään. Et mun mielestä tässä sun hommassa nimenomaan, kun palataan sinne alkulähteelle, ja sitten ollaan sille, että tässä on ollut pointtinsa, minkä takia tämä on ollut olemassa. Ja nyt voidaan lähteä tähän niin kuin tuomaan lisäosa, ei torppaa. Mutta mun mielestä todellakin, kyllähän niin kuin bisnesmaailma on aina akatemia niin kuin pikkasen edellä, koska se pystyy haistaa, mitä markkina tekee, mitä me voitaisiin tehdä. Ja siihen akatemia ei pysty, koska heidän tarkoitushan on niin kuin käydä niin kuin katsomassa, että kaikki reijät on tukittu, että mistään mua ei nyt voida niin kuin, veitsellä puukottaa, että kun mä kirjoitan tänne artikkelin, niin mua ei voi tuolta sivalta eikä täältä. Että se pitää olla niin varmasti. Tehdäänkö se niin lähinnä akateemisten kollegoiden takia?
Se voi olla, että se tehdään myöskin sen. Niin kuin, jos siellä on paljon lynkkaajia, niin mä mietin. Kyllä. Joo, ja no siihen se perustuu, että yritetään mennä eteenpäin. Just niin. Ja sillä sitten lynkataan vanhaa. Just niin. Jatketaan vielä hetki, mutta tässä kohtaa mä tietenkin täytyy ottaa tämmöinen välihuomio, koska tietenkin unohdin asioita, joita piti sanoa. Eli sillä sivulla, jossa tätä keskustelua katsotte, on chattiruutu. Ja lopuksi käydään niin kuin yleisön kysymyksiä, niin niihin annetaan vastauksia tai ainakin niistä puhutaan, mutta yritetään antaa vastauksia. Me jatketaan tässä vielä Villen kanssa, mutta laittakaa sinne kysymyksiä, mitä tahansa tulee mieleen. Kiitos. Sellainen kysymys sitten sulle, että kun tämä on nyt markkinoinnin uudet 4P:tä, eikä the new 4 P's of marketing. Ja sä oot ollut nyt Australiassa 10 vuotta, tehnyt siellä akateemista uraa, teit siellä sen väitöskirjan. Sä oot seurannut maailmaa niin kuin laajemmin, globaalisti ja nimenomaan markkinoinnin maailmaa. Ja en mä nyt tässä pelkästään niin kuin itteni takia, mutta voisiko tämä ajatus, mitä mä oon tässä tuonut, niin kannattaako mun niin kuin ruveta haaveilemaan siitä, että käännetään? Ehdottomasti. Koska tämä voisi olla relevantti. Niin kyllä, koska se kun mä... Kuuleeko Alma Talent, täällä haetaan lisää kauppaa niin sanotusti. Koska niin tästä kun mä yritin sitten kerran tästä Australian kollegoille, niin he sanoivat, että siellä on taas lisää keksitty peitä. Mä sanoin, että ei, kun teidän pitää lukea, teidän pitää ymmärtää, että tulee keissiesimerkkejä. Niin sitten kun se oivallus tulee sieltä, että tässä ei nyt olla laittamassa raksia ruutuun, vaan tässä on puhutaan jostain paljon isommasta, ei siitä, mitä se tuote voi olla ja mikä sen hinta on, vaan mikä se firma voi olla, mikä se brändi voi olla, mikä sen vaikutus on. Että periaatteessa se tehdään niin kuin ensin, se yritys laitetaan kuntoon ja sitten sen jälkeen ne tuotteet tulee sieltä perässä, kun niitä ohjailee se oikeanlainen brändi ja oikeanlainen purpose ja oikeanlaiset ihmiset ja se passion ja sitten käytetään vielä platformia perässä, niin tulee hyvä. Mahtavaa. Eli tätä pitäisi niin kuin aidosti harkita, mutta miten, niin kuin, jos nyt ollaan kuitenkin rehellisiä, olemme pieni maa Euroopassa, meitä ei varsinaisesti tunneta niin kuin suurena markkinointimaana, vaikka meillä on upeita, briljantteja esimerkkejä siitä. Me ollaan vähän ehkä siinä takamatkalla. Mä oon sanonutkin, että markkinointi pelastaa Suomen, koska nyt jos me täällä ruvettaisiin täysmääräisesti käyttämään markkinointia avuksemme ja markkinointiviestintää sillä tavalla siis laajemmin. Parhaathan tekee sen nyt jo maailmanluokan tasolla, mutta käytettäisiin laajemmin sitä hyväksemme, niin se kasvattaisi koko maata. Ja me pärjättäisiin paremmin kilpailussa. Mutta miten tällainen niin kun teos tai teokset täältä, niin tuntuu, että me ollaan niin kuin takamatkalla lähtökohtaisesti. Musta tuntuu, että se on ehkä suomalaisen niin kuin oma... Mä en muuta. Olinko mä nyt se, mitä mä aina kritisoin? Sä just sanoit siitä, mistä sä oot itse kirjoittanut, että eihän me nyt olla mitään, vaikka me itse asiassa ollaan erittäin... Mä annan nyt litsarisäännön. Nyt jos minut nähdessään, minulle saa antaa seuraavan 24 tunnin aikana litsarin tästä asiasta. Kiitos, että sä teit tän näin. Hyvä. Eli meidän pitää nyt niin kuin oikeasti siis niin kuin selkä suorana eteenpäin. Ja mä oon kirjoittanut siitä kirjassanikin, mutta mun täytyy sanoa tässä yhteydessä, nimenomaan tässä kontekstissa se, että mä todella arvostan niitä insinöörejä, jotka silloin niin kuin joitakin vuosikymmeniä sitten hyppäsi täältä lentokoneeseen salkku kädessä, menivät myymään suomalaista konepajaosaamista maailmalle, ralli Englannilla tai vähän paremmalla. Ja nyt ollaan päädytty tilanteeseen, jossa moni meidän niistä konepajoista on alansa innovatiivisimpia yrityksiä maailmalla, jollei markkinajohtaja jopa ne ainakin hyvin lähellä. Ja jopa on vähän understatement sanoa konepaja, koska ne on niin poikkeuksellisen niin kuin hyviä tänä päivänä siinä. Ja tämä on mun mielestä myös markkinointikeis. On. Nimenomaan. Se, että miten on tehty se tuote, ja Suomessa osataan tehdä se tuote. Kyllä. Me kiitetään siitä meidän insinööriosaamista, mutta me ollaan osattu myös myydä se tuote. Se, mitä mä ehkä tässä vielä enemmän peräänkuulutan, on se, että me rakennetaan niistä brändeistä niin vetovoimaisia, että me pärjätään kansainvälisessä kilpailussa, oli meidän koko mikä tahansa, koska se ei ole aina edes budjettikysymys, se on nokkeluuskysymys. Kyllä. Mitä sä oot tästä mieltä? Ihan ehdottomasti samaa mieltä. Ja sitten jos lähtee siitä nimenomaan rakentaa sieltä, niin kuin, että mitä varten me ollaan olemassa, että mikä on se meidän purpose, ja sen jälkeen lähdetään myymään selkäsuorana ja ollaan ylpeitä siitä, mitä ollaan tehty, niin
se on niin kuin latu on auki. Se on niin kuin, mä en sitä lähtisi kyllä muuttaa millään tavalla, että se vanha juttu kyllä toimii. Insinöörit tekee ja sitten vaan pitää vaan myydä ja markkinoida enemmän. Niin ja se, että jos siihen liittää siihen vahvaan tuotteeseen tai palveluun sellaisen tarinan, joka kumpuaa siitä purposesta, kyllä, mutta aidosti puhuttelee emotionaalisella tasolla. Siellä on aito tämmöinen niin kuin asiakkaasta ihmisestä lähtevä insightti, joka ohjaa kaikkea tekemistä, niin tämä kun on siinä vielä, niin se on se taikapöly periaatteessa. Ja sitten kun me tiedetään jo nyt, että mä uskallan sanoa, että valtaosa suomalaisista tuotteista lunastaa kyllä lupauksensa ihan maailmanluokkatasolla. Sitten kun siihen saa vielä sen tarinan päälle, niin taivas on rajana. Aivan oikein. Kyllä. Ville, haluaisitko sanoa vielä jotain loppusanoja ennen kuin mennään eteenpäin? Ja mitä sä oot ollut hirveän positiivinen tällaisen niin kuin markkinointiduunarin teoksen suhteen, mitä sä olisit tehnyt minuna siinä toisin? Onko siellä jotain sellaista, mitä olisi voinut parantaa? En oikeastaan. Mä itse asiassa tuossa aikaisemmin juttelin sun kollegan kanssa. Mä sanoin, että tässä on ehkä niinku tilaa jopa niinku toiselle kirjalle, joka porautuu vielä, niinku vielä syvemmin sinne. Tämä on niinku hyvä avaus, tosi hyvä avaus ja näillä P:llä voi lähteä niinku liikkeelle. Mutta sitten se, että suomalainenhan aina haluaa, että kun olisi suomalainen esimerkki, niin kertoisi niitä keissejä ja silloin niin kuin tulee se, että ihmiset samaistuu siihen. Että se ei ole kritiikki myöskään, vaan mun mielestä se on sellainen, että niin kuin seuraava kirja niin ehdottomasti tulille ja sinne vaan sit enemmän keissiesimerkkejä siitä, että miten tämä toteutuu, niin kuin, koska siellä tulee se lukijalle mun mielestä se ahaa-elämys, että okei. Aito testitilanne. Niin, että tämän takia niin kun ne brändit tuntuu mun arjessa tältä. Tämä on se syy, minkä takia mä haluan valita ton tuotteen, enkä Että sieltä tulee se oivallus, ja sitten kun sä rupeat viemään sitä omaan duuniin, niin se on se, mitä mun mielestä tässä on niin kuin hyvä saada aikaan. No, hyvä kun sanot noin. Mä en tiedä, menisinkö mä ihan kerrallaan seuraavat kirjat, mutta siis mulla on niin kuin haaveena tehdä kirja bränditarinan kirjoittamisesta. Mulla on sille nimikin jo, sen arvoinen se. Ja katsotaan nyt lähteeksi liikkeelle ja mitä sanoo Alma Talentkin, mutta vielä kerran suunnattoman suuri kiitos, että tulit tänne. Kiitos. Ja vielä suurempi kiitos siitä, että se sun iso penkomislista on nyt osana tätä kirjaa. Eli kaikille, jotka eivät kirjan ole vielä tarttuneet, kaikki ne mallit, se koko P:n ja C:n ja V:n ja A:n ja R:n historia on Villen toimesta siis kerätty yhteen taulukkoon, joka myös tässä minun kirjassani on Villen työtä kunnioittaen. Kiitos paljon, kauppatieteen tohtori Ville Lahtinen. Kiitos paljon. Hyvät naiset ja herrat, ehtoopuoli käynnistyy tässä julkistamistilaisuudessa. Mä haluan lyhyesti vielä kertoa, että miksi tämä kirja on tehty ja kenelle tämä on tarkoitettu. Ja mulle on ollut hyvin suuri asia se, että markkinointi ymmärretään niin kuin se pitää ymmärtää sen laajemman kontekstin kautta. Se, että markkinoinnin merkitys kasvaisi maassamme, on minulle hyvin oleellista, koska mä haluan, että ne suomalaiset yritykset, suomalaiset brändit, paitsi pärjäävät kansainvälisessä kilpailussa ja kansainvälisessä kilpailussa myös meidän maamme rajojen sisäpuolella, niin kasvavat mielellään kohisten ja saavat sen alarivinsä kuntoon, sillä parhaimmillaan hyvin hoidettu brändi on yritykselle supervoima. Tämä 4 P:tä, joita mä lähdin hakemaan, mä myönnän ihan suoraan sen markkinointi-ihmisenä, että ajatus siitä, että mitä mä haluan sanoa, se oli olemassa. Mä löysin sille tämän P:n kontekstin, koska mä rakastin sitä vanhaa mallia niin paljon. Enkä halunnut siis sitä lahdata, vaan kyse on lisäosasta. Mutta totta kai mä haen sillä myös tunnettuutta tälle kirjalle, että tässä on kuuluisa malli taustalla. Se, mistä tämä mun malli lähtee, eli People, on sanottu, että se on vanhan mallin 5 P, mutta kun se ei sitä virallisesti ole, niin tässä
tässä minun mallissani se on se ensimmäinen, se on ainoa, mikä näistä on tärkeysjärjestyksessä, ja se lähtee puhtaasti siitä, että ihminen on kaikki. Mulla on haaveena se, että suomalaiset yritykset tulevat asiakaskeskeisimmiksi kuin kansainväliset kilpailijansa, ja se, että meillä aidosti laitetaan ihminen kuluttaja-asiakas jalustalle, kun kehitellään vaikkapa tuotetta tai palvelua, ja myös siinä, kun rakennetaan sitä emotionaalisella tasolla puhuttelevaa tarinaa. Brändi on yhtä kuin asiakaskokemus tästä eteenpäin, ja on ollut sitä jonkun aikaa. Ja mä en asiakaskokemuksella tässä tarkoita, että on jo kuvetta kaivettu, vaan syntyy näkemys siitä, mistä tässä on kysymys, kun ollaan siinä asiakkaan matkalla, vaikka vielä ei ole ostettukaan. Tunnetaan jo jotakin. Nähdään totta kai myös sitä tarinankerrontaa, mutta aletaan ymmärtää siinä sen kokemuksen kautta, minkälaisesta brändistä, yrityksestä, tuotteesta, palvelusta tässä on kysymys. Ja se on nyt jo tutkittukin PwC:n toimesta, että mitä tapahtuu, kun asiakaskokemus on kunnossa. Autovuokraus saa olla 7% kalliimpaa tutkimuksen mukaan. Kahvikuppi oli yli 10%, jonka se saa olla kalliimpi, kun se asiakaskokemus on kunnossa. Tämä tarkoittaa suoraa kasvavia voittoja yrityksille. Ja parhaimmillaan toteutettuna tämä tarkoittaa vielä sitä, että pyörää ei tarvitse keksiä koko ajan uudestaan, eli se tekee myös tekemisestä tehokkaampaa. Sitten tämä purpose, joka on hyvin merkityksellinen asia, ja se on aikamoinen buzzword tänä päivänä myös. Mutta sitten kun sen aidosti tekee siten, löytää sen, ei keksi sitä, ei tee sitä sillä tavalla, että siitä tulee maailmaa syleilevää viherpesua, sillä ensisijaisesti sen pitää olla relevantti sille, miksi se yritys on olemassa, koska se on juuri vastaus siihen. Se pitää olla relevantti sille liiketoiminnalle ja bisnekselle. Ja totta kai siihen tänä päivänä pitää liittää myös asioita, jotka alleviivavat sitä, että se yritys tekee asioita hyvin. Jos mä katson niin kuin maailmalta, mun ehkä yksi lempiesimerkkejä on kirjassakin paljon käsittelemäni Dove ja Real Beauty Purpose, jossa juurikaan tuote ei muuttunut eikä pakkaus, mutta he irrottautuivat voimallisesti tällaisesta vääränlaisesta kauneusihanteesta ja alkoivat sanoa naisille, että te olette kauneimpia kuin arvaattekaan. Ja Dove oli, kun tämä alkoi, jo maailmanluokan brändi, noin 2 miljardin liikevaihdolla. Se liikevaihto tuplaantui 10 vuodessa, ja kun tultiin koronavuoteen, Dove oli jo noussut maailman suurimmaksi saippuamerkiksi. Ja me ruvettiin vielä enemmän pesemään käsiämme. Ja siitä suuri kunnia kuuluu Real Beauty Purposelle. B2B-puolelta, jos katsotaan, niin 83% yrityksistä, joilla se ylärivin kehitys on poikkeuksellista, viimeaikaisen tutkimuksen mukaan linkittävät kaiken tekemisensä siihen, että siellä taustalla on isompi merkitys. Sitten tämä platform-asia, joka kuulostaa tekniseltä, mutta mä en tarkoita pelkästään siinä sitä teknologista alustaa, vaan myös vähän muutakin. Ne platformit ovat tulleet jäädäkseen, tämä on platformien aika, ne on vielä aika tuoreita. Me nähdään monissa mielessä meidän käyttäytymisessä, että se on uusi asia. Mutta samaan aikaan brändien pitää olla siellä, missä ihmiset ovat, mutta brändien pitää olla siellä siten, että ihmiset toivottavat ne tervetulleeksi. Me ollaan siellä kunnioittaen sen ihmisen tilaa, aikaa ja asetelmaa. Ja tämä tapahtuu oikeasti vain kokeilemalla asioita aidossa testitilanteessa, tekemällä sitä jälleen emotionaalisella tasolla mielenkiintoisella tavalla. Mutta se, mikä niissä platformeissa on erityistä, että kun me ollaan se inspiraatio herätetty, mikä me voidaan siellä hyvin tehdä, niin me saadaan enemmän lupa puhua, antaa sitä informaatiota ja vielä jopa käydä vuoropuhelua aitojen ihmisten kanssa niin, että kaikki näkee. Ja se on aika mahtavaa. Mutta sitten on myös tarinankerronnan alusta. Tarinankerronnan platformi, jolla mä tarkoitan lähinnä sitä, että sen sijaan, että puhuttaisiin mainoskampanjoista, meillä olisikin ikään kuin alusta-ajattelun kautta luotu platformi tarinalle, johon kaikki tekeminen, on se viestintää, mainontaa, markkinointiviestintää, tapahtumia, kaikki kiinnittyy siihen samaan. Ja sen sijaan, että puhuttaisiinkin kampanjoista, ruvetaankin puhumaan tuotantokausista, miten se tarina saa jälleen lisää kierroksia ja sitä kautta brändi vahvistuu korkoa korolle vielä voimallisemmin kuin perinteisellä tavalla. Ja sitten on tämä passion.
joka on meille suomalaisille ehkä hieman vaikea, mutta sen ei tarvitse olla, eikä se enää oikein voikaan olla. Mä oon tosi kyllästynyt siitä, että Steve Jobs on vielä esimerkkiä, hän on jo edesmennyt siitä intohimosta. Ja se, että olisi pelkästään enää niin kuin Elon Muskin ja Richard Bransonin show, toki nyt on muutamia muitakin, mutta jos me saadaan laitettua itseemme ja organisaatiomme se intohimo ruiske, niin se innostus ja intohimo siirtyy toisiin. Se siirtyy sidosryhmiin, se siirtyy journalisteihin, investoreihin, asiakkaisiin. Kun me ollaan tämä perusta luotu täydelliseksi ja me sallitaan itsellemme se, että me hurahdetaan siinä, niin ihmiset alkavat uskoa vielä enemmän sen, että tuolla on jotakin poikkeuksellista syntynyt tai syntymässä. Meidän on oikeus olla innostuneita siitä, että me olemme tehneet merkityksellisen asian. Ja se, että se innostus näkyy ja että me vapautetaan vielä organisaatiot näyttämään se innostus, niin se puhuttelee asiakkaita poikkeuksellisella tavalla. Ja mä en tarkoita, että kaikkien pitää olla Liekkimeren ympäröimiä pingispalloja, vaan kukin omalla tyylillään. Mutta me vapautetaan se, että kun me oikeasti ollaan intohimoisia ja innostuneita siitä, niin se alkaisi vähitellen näkyä. Vielä enemmän. Ja se, miten mä haluan, että People, Purpose, Platform, Passion, mitä se saa aikaiseksi, mä toivon tietenkin, että käydään johtoryhmissä, markkinointijohdossa, miksei hallituksissakin keskustelua siitä, missä me ollaan näiden ulottuvuuksien kanssa. Koska se, mitä mä uskon, ajattelen, toivon ja pyrin itse tekemään jatkuvasti asiakkaideni kanssa, se, että mitä tapahtuu, jos tämän uuden mallin asetelma, asiat, ulottuvuudet ovat täysmääräisesti mietitty, arvioitu ja tehty. Se tarkoittaa sitä, että me saadaan tuotteistamme preemiota. Me saadaan korkeampi hinta. Price. Se tarkoittaa sitä, että me ollaan itse asiassa tehty parempi tuote tai palvelu, koska meillä on ollut se ihminen siellä keskiössä. Product. Kun tämä asetelma on jo nyt näin, että siellä on ihminen ollut keskiössä, me ollaan tehty parempi tuote, kerrotaan siitä mielenkiintoisella tavalla, emotionaalisella tasolla. B2B ei tarkoita boring to boring, vaan kaikille ihmisille me puhutaan mielenkiintoisella tavalla. Me saadaan sitoutuneempi jakelu, place, joka mahdollistaa sen, että me menestytään. Ja in the end, me tullaan tekemään parempaa tarinankerrontaa. Me kerrotaan siitä paremmalla, fiksummalla, puhuttelevammalla tavalla. Promotion. Eli siellä on se aikaisempi malli ja tällä tavalla tämä on lisäosa sille. Sitten katson jännityksellä tästä puhelimestani, että onko täällä chatissa kysymyksiä tai ajatuksia tai onko joku eri mieltä. Kyllä täällä on. Täällä on paljon. Terkut Joensuusta. No terkut Helsingistä Joensuuhun. Mahtavaa. Terveisiä Röykästä. Ami mukana. Niin onkin. Miksi kameramies seilaa edestaas jatkuvasti? Tulen merisairaaksi. Tähän voi kameramies vastata. Se on taidetta. Se on taidetta kuulemma. Toivottavasti saat jotenkin nyt merisairauden kuriin. Tämä oli taidetta. Täällä on Janne todellut, että tämä on tyylikästä. Olen tässä kohtaa ihan varma, että puhut studiosta, etkä tällä hetkellä ruudussa olevasta ihmisestä. Kiitän tekniikan puolesta. Tämä on tosi hieno. Studiosta varmaan. Sekä puitteet että sisältö kohdillaan. 6/5 tuli aivan fantastista. Vielä ei ole kysymyksiä, mutta kyllähän mä näitä luen mielellään. Näyttää kyllä hienolta ja täyttää asiaa. Kiinnostaa kovasti. Olen iloinen. Kirjakaupoille vaan. Se on vielä parempi kuin tämä esiintyminen. Vau, upeat puitteet upealle asialle. Nyt tulee Marilta kysymys. Onko tutkittu tai onko mutua siitä, kuinka usein suomalaisissa yrityksissä markkinointijohtaja aidosti johtaa markkinointia laajasti, sisältäen alkuperäistä 4P:tä ja tai uudet 4P:tä. Oma kokemukseni on, että usein vastuualue typistyy markkinointiviestintään. Tämä on totta, tämä sun oma kokemus. Parhaimmissa yrityksissä markkinointi on osa johtoryhmää ja nyt jotkut yritykset ovat jo
ottaneet markkinoinnin osaajia jopa hallituksiin, mikä on hieno asia. Se, mikä tänä päivänä on tapahtumassa liittyen tähän kysymykseen, on se, että meillä ei välttämättä ole markkinointijohtaja tittelin omaava henkilö siellä johtoryhmässä, mutta alkaa näkymään asiakaskokemusjohtajia jo aika paljon, joiden vastuunalueellaan on myös se markkinointi. Ja tällöin kun mennään tähän asetelmaan, niin silloin ollaan nyt noin semanttisesti laajemman alueen äärellä ehdottomasti, mutta kyse on ennen kaikkea siitä yrityksen kulttuurista. Ja mulla on sellainen haave ja toive tässä, että Suomeen syntyy markkinointivimma. Ja se mindset muodostuu sellaiseksi, että markkinointi koetaan strategisena investointina. Ja tästä me ollaan puhuttu tosi pitkään, mutta nyt kun nämä asiakaskokemusjohtajat yleistyvät ja heillä on se markkinointi ja brändi vastuullaan, niin mä uskon, että tässä voi aueta niitä ovia. Mutta totta kai tänä päivänä se on sen yrityksen kulttuurista ja organisoitumisesta kiinni. Ja itse näen sen, että kulman takana on se kohta, jolloin tässä alkaa isompi muutos ja tapahtuu se, että se markkinointi laajemmin nimenomaan nähdään ja se tulee olemaan asiakaskokemusjohtajan tai vastaavasti nimetyn henkilön vastuulla. Ja niin kuin sanottu, niin kiitos kysymyksistä ja kiitosta näistä kauniista positiivisista kommenteista. Kun kehutte sitä, että olitte tässä tilaisuudessa, niin kavereillenne, jotka eivät tähän tilaisuuteen ehtineet, niin voitte sanoa, että tallennekin tulee ja sitä sitten pääsee niin kuin ne seuraamaan, jotka ei päässyt paikalle. Lopuksi haluan mennä kiitoksiin ja kertoa muutaman niin kuin tärkeän asian siitä, että miksi tämä kirja ylipäätään pystyy syntymään. Mutta kiittää haluan tietenkin luonnollisesti perhettä, ystäviä, kollegoja, jotka ovat olleet tässä niin kuin äärimmäisen suurena tukena. Ja haluan nyt kiittää luonnollisesti uutta kotiani Nitro Groupia, joka on mahdollistanut sen, että mä oon niin kuin tällaisessa tilassa ja kaikenlaista jännittävää. Mitähän muuten näin markkinointi-ihmisenä, mitäköhän sinun yrityksesi ja brändisi voisi tehdä Nitro virtuaalistudiossa? Ja sitten mainos loppuu. Sitten mä haluan kiittää luonnollisesti graafikkoa Jarkko Talonpoikaa, jonka kanssa on nyt sitten jo 3. kirja laitettu niin sanotusti tulille. Ja viimeisenä mä haluan selittää tämän paidan. Tämä paita, jossa on rakkaan Ami Hassanin kuva. Ja siinä lukee Change Everything. Tämä paita on 10 vuotta vanha. Me oltiin tekemässä suurta kilpailutusta Hassanet Partnersilla ja oli ihan loppumetrit käynnissä ja Ami oli ollut siinä vähän aikaa jossain muualla ja viimeisenä iltana hän tulee toimistolle, kun siellä tämä meidän pitch-ryhmä tekee tätä kilpailutusduunia ja Amin viesti oli jotakuinkin se, mitä tähän niin kuin aamulla oli siis presentaatio 9. 2 viikkoa oltiin painettu ja Amin viesti oli jotakuinkin se, mitä tähän paitaan on painettu, eli muuttakaa kaikki. Jonka jälkeen sitten niin kuin 4 aikaa aamulla mä lähetin presentoijat nukkumaan ja menin itsekin, koska oltiin sitten jo päästy siihen kohtaan. Aika paljon muutettiin, jotain pidettiinkin ja oltiin hyvin voitokkaita siinä pitchissä. Mutta tämä viesti muutenkin, tämä Change Everything, niin se on hyvä pitää tänä päivänä takaraivossa, kun huominen on taas vähän toisenlainen. Mutta se, miten mä haluan tämän lopettaa, miksi mulla on tämä paita päällä täällä, niin tämä ala menetti suuren ihmisen tässä taannoin. Ami Hassan oli yksi suurimmista, tai itse asiassa suurin kaikista. Ja mä voin sanoa ihan suoraan, minä en olisi tässä puhumassa. Tätä kirjaa ei koskaan olisi, jollei olisi ollut sitä suhdetta, mikä minulla oli Ami Hassanin kanssa. Hänet mainitaan aika monta kertaa tässä kirjan sivulla, ja niin pitäkin. Lähetän vielä tässä surunvalittelut hänen perheelleen ja kiitän häntä kaikista niistä vuosista ja niistä opeista, jotka ovat mahdollistanut sen, että minä vaikkapa tällaisen kirjan pystyn putkauttamaan ulos. Kiitos kaikille seuraamisesta.
Kuten sanottua, tallenne tulee. Nitron virtuaalistudio kiittää, toivottaa kaikille mitä parhainta kesää.